Jes, se on Amppu Rulaa ja nyt on erikoinen juttu. On tämmönen leffa tulossa ja mut kutsuttiin tänne, täällä on näiden tuotanto palaveri ollaan niiden, onko tämä nyt teidän studio vai toimisto? Tämä on meidän tuotantotoimisto. Tuotantotoimisto, ei tämä kyllä studiolta munkaan mielestä näytä. Kerros vähän, mikä tämä juttu on. No, eli siis, leffan nimihän tulee olemaan. Sitä ei vissiin ole vielä päätetty. Okei, eli projektinimi on nyt Uneton? 48 Goes Long. Okei. Okay. Eli me tehdään siis koko pitkä elokuva 48 päivässä. 48 päivässä koko pitkä leffa. Eli me kuvataan ja me editoidaan, me jälkityöstetään. Niin se aikataulu on siis tosi tiukka. Joo, mulle vähän vilautettiin sitä aikataulua. Ja. Oliko te niin, että miten te olette niinku, ihan niinku amatööri kautta, miten te olette tämän projektin? Niinku? No meillä on muutamia kokeneempia elokuva-alan tekijöitä ja sitten meillä on muutamia ihan niinku vastatulleita nuoria. Ja et meillä on tosi eri tasoista porukkaa tässä, mikä on tosi hienoa. Totta kai nämä meidän osaavammat henkilöt hoitaa nämä korkean tason duunit ja sitten henkilöt, jotka on ekaa kertaa duunissa, niin tekee sit assistentin hommaa, juoksevaa hommaa, mutta meillä on tosi paljon ja eri tasoista porukkaa mukana. Ja kauan teillä on mennyt, että te olette saaneet niin toi kuvausaikataulut ja tollaset, että siinä on sitä esityötä ollut varmaan aika paljon. No sitä sun pitää kysyä Iirikseltä, mutta ihan varmasti on niin mennyt aikaa. No mitä sä oot nyt tehnyt nyt tähän eteen, niin kuin tähän mennessä? Eli mä oon esituotannon tuotantokoordinaattori. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mä oon muun muassa mä oon sopinut palavereita työryhmän jäsenten välille, mä olen kartoittanut meidän työryhmälistaa ja ihmisten omia aikatauluja, milloin ne on vaikka osa tekee päivätyötä, jos on muussa duunissa, että millaiset aikataulut on ja... Yrität saada joustavuutta ja... Joo, että sitten kun on silleen, että hei, mä ohjaan sanoa, että hei, mä haluan tavata kuvaajan ensi viikolla, niin mä katson, että okei, onko se ensi viikolla kiinni, mikä päivä, ja sitten mä ehdotan silleen, että no käykö tää päivä sulle, että mä soitan kuvaajalle, että käykö mennyt hermot koskaan. Sano suoraan. Ehkä vähän. Terveisiä Metelle. Voisin kuvitella, että joudut joustamaan kuin kumilanka. No siis joo, mutta ei se nyt oikeasti ole ollut siis niin paha. Totta kai kun aikataulu on tosi tiukka, niin sen ymmärtää, niin, että ihmisten omat aikataulut muuttuu. Mutta on se ollut välillä silleen. Mutta onko käynyt silleen, että ihan tuli mieleen, että jengi on niinku lupautunut ja ollut ja sitten on niinku feidannut pois? Onko sellaisia ollut paljon? Vähän joo. Vähän joo, että kyllä. Terveisiä vaan teille. Terkkuja teille, en muistele siis pahalla. Ei. Se on aina just, sehän mä oon itse huomannut aika monesti, kun oon tehnyt näitä niin kuin, tällaisia vapaaehtoisia läppäpohjalta lähtenyt tekemään jotain sitä, että oikeasti, niin feidaamiset on kyllä aika, ainakin tubepiireissä ollut ikävä kyllä sellaisia. Joo, kyllähän niitä sattuu, ei sille voi mitään. Ja sitten kun on ihminen, joka on sikakiireinen elämässään muutenkin, niin, mutta kyllä sitä sitten niinku... Mutta nyt olette jo tässä pisteessä, teillä on kuvaukset siis... Ensi viikon maanantaina alkaa meidän kuvaukset. Meillä on ihan viimeinen esituotantoviikko, eli meillä on nyt niinku viikko aikaa saada kaikki ensi viikkoa varten. Ja kuvataan sitten niinku ihan Helsingissä. Joo, kun siis teemanahan on niinku rakkauslaulu Helsingille. Okei. Eli niinku ei vielä tiedä niinku nimeä, mutta on aika mielenkiintoista. Elokuva on niinku Helsingin... Säkään et tiedä sitä nimeä. Mäkään en tiedä sitä nimeä. Mä en tiedä, onko sille suunniteltu jotain nimeä, koska ilmeisesti sen piti tulla, mutta se nyt ei tullutkaan vielä. Mutta projektinimi on. Käy. Joo, projektinimi on aina hyvä. Oikeasti monet leffathan menee varmasti pitkään työnimellä. Ainakin näin mä toivon. Mutta käydään katsomassa, oliko se Iiris oli se? Iiris istuu tuolla. Iiris oli, katsotaan mitä Iiriksellä on kerrottava. Tai mitäs sulla on, Niini? Mitäs sä teet? Moi. Moi. Aamos, terve. Amppu Rulaa, moi. Eli mikä sun homma tässä projektissa on? No mä oon markkinointiassistenttina. Markkinointiassistenttia ja yrität saada mahdollisimman paljon näkyvyyttä. Joo. Eli Mikon kanssa tosiaan tehdään niinku markkinointia, viestintää, sosiaalista mediaa. Joo. Ja sitten autan myös tuossa crowdfundingissa. Okei. Sulut saa sitten kaikki nämä tilit, mihin pitää jengi tietää. Siinä on puhelimessa joku. Katsotaan, täällä oli... Kerkeekö toi Iiris sanoa mitä? Morjesta. Kerkeekö sä sanoa jotain tästä? Apua. Tästä keskeltä. Meillä on aika moi. Kiireestä näyttää olevan, meitä tulee tänne häiritsee. Ei se mitään. Tässä on meidän pukusuunnittelija, maskisuunnittelija Kaisa. Moi. Käydään juuri tällaista meidän pientä akuuttia tilannetta, joka
tapahtui vain 48 päivän tuotannossa. Eli me saatiin eilen tietää, että meidän pitääkin huomenna kuvata tällainen kohtaus, koska meidän näyttelijät lähtevät maasta. Ouch. Koko tuotannon ajaksi, jos emme kuvaa tätä kohtausta huomenna. Tämä on siis yksi kohtaus. Tähän ei ollut suunniteltu. Tämä ei todellakaan ollut suunniteltu, mutta 48 päivää, joten me toimimme. Miten toimimme? Ja nyt keskustellaan juuri Kaisan kanssa siitä, että kuka heidät tulee pukemaan ja katsomaan. Niin Kaisakaan ei ole paikalla. Mahdollisesti en ole, tai mahdollisesti on. Ei tiedä vielä, mutta tää on jäänyt koska, tubeja. Niin, koska tässä on vähän tällainen niin kova härdelli, niin sitten ei tavallaan välttämättä kerkeä, mutta luultavasti kerkeen. Joo. Mutta ollaan siis sovittu, että he tulee sellaisena kuin on ja meikkaa itse itsensä. Ja... No se on tietysti aina toimiva. Se on toimiva ja toivonlainen, että ne näyttävät, mitä haluamme. Niin. Mutta ollaan sovittu väreistä ja ohjaaja on sanonut, että se hyväksyy sen, niin kuin miltä ne näyttää. Joku on pakko. Se on vähän pakko. Jos ajatellaan. Tähänkään kuulostaa vähän niin kuin Marakatin leffalle. Toivottavasti ei. Runo takana, joka kokee olevansa mainio sijainen, kun meillä tulee näitä tilanteita, niin laittakaa viestiä. Ehdottomasti. Kaisan tiimi kaipaa vahvistusta. Kyllä. Niin siis puhustajaa vai mihin? Kaisa on siis vastaa meidän puhuista ja maskeista. Sinne kaivataan lisää porukkaa, sit kun löytyy. Meillä on isoja päiviä tulossa, missä on paljon avustajia. Okei, mä laitan Kaisan sun tuonne yhteistyöstönne alle. Laitan vaan. Joo. Ja avustajia vasta me tarvitaankin, eli ne, jotka haluaa tulla kameran eteen. Mm. Kaisa tekee teistä kauniita. Joo, avustajia tarvitaan paljon. Mutta mitäs muuta, nyt kun tätäks tää nyt on sit seuraavat 48 päivää tämmöstä? No, miten jaksatte? Seuraavat 48 päivää, joo, on. Nyt me vielä tää viikko ollaan tässä niinku toimistolla. Tää alkoi jo näin lupaavasti. Toimistolla härdäämässä ja sitten ensi maanantaista eteenpäin me ollaan osittain siellä kentällä. Okei. Okay. 4 päivää viikossa kentällä ja 3 päivää toimistolla tai editissä. Mm. Milloin tämä leffa tulikaan sitten ensi iltaa? Meillä on ensi ilta Rakkautta ja anarkiaa 25.9. Siellä on näytös ja sitten sen jälkeen se tulee Elisa viihteelle. Ja tekään nyt voi vielä paljastaa sen leffan lopullista nimeä. Ei, siis me emme voi paljastaa sitä sen takia, koska tämä on avoin konsepti ja me otetaan vielä ideoita vastaan ja katsotaan, mikä siitä tulee. Ei voi tietää. Ei voi tietää, tässä on 48 päivää. Tämä kautta olisi täysin paremmalta. Kyllä. Mutta näin. Tiedän, vaikka meitsikin päätyy tuonne kameran taakse, tai niin kuin eteen. No, todellakin. Kai saattaa saman tietosta sun pukutiedot ylös. Hei, nyt ihan oikeasti innostukaa. Tää tarvii apua. Tää tarvitsee apua, mutta se mitä me halutaan pitää avoimena on se, että tänne toi tulla auttamaan päiväksi, pariksi tunniksi, pariksi viikoksi, ihan niin kuin oman jutun mukaan. Ja me tullaan tällä viikolla purkamaan sellainen lista niistä päivistä, milloin me tarvitaan apua. Te laitatte, teillä on niin sometilit ja kaikki, mistä löytää sitä infoa. Hyvä. Meidät löytää, meillä on sellainen... Mä en osaa lausua tätä kunnolla, mutta Tumblr-blogi. Joo. Mutta teillä oli YouTube-kanavakin. Meillä on YouTube-kanavakin ja sinne pitäisi tänään tulla jotain uutta matskua. Katsotaan, mitä nuo ihmiset saa aikaan. Hei, tosi hyvä. Mutta sinne Tumblr-blogiin me päivitellään sitä, mitä täällä tapahtuu. Ja kans päivitetään avunhuutoja. Niitä löytää somesta, niitä löytää Tumblrista. Sinne tulee ihan tarkkoja päiviä, kellonaikoja, milloin toivotaan tiimeihin vahvistusta. Ja sitten ihan sen mukaan, että... Miten ihmiset pääsee, minkälainen on kokemustaso, mitä haluaa tehdä, niin me halutaan toivottaa kaikki tervetulleeksi mukaan. Hei, tämähän oli just niin kuin tosi hyvä. Tämä oli tosi hyvä. Tämä oli tasan se. Jee, mä oon ihan innossaan. Hyvä. Eilen vasta kuulin tästä, nyt mä oon ihan fani. Hyvä. Ei, mutta tämä kuulostaa hyvä. Tosi hyvältä projektilta. Ja just niin kuin näkee tämmöisen tilanteen, että olette ihan paninkin. No ei tietenkin ihan paninkin. Te näyttelette hyvin, te olette näyttelijöitä. Me ollaan tehty sen verran pitkään kaikenkaan molemmat, että aika paljon tarvitaan, että me ollaan paniikissa.
Me ollaan ehkä hyvin rauhoitetaan toinen toisiamme. Me ollaan kerran oltu kuvauksessa, missä meidän lavastajat sitten palamaan. Ihan tosi. Miten se olisi mahdollista? Se oli sellainen arabiteltta tuolla Lempäälässä. Okei. Joka sitten piipun tai jonkun muun vaikutuksesta syttyi palamaan. Muuttuiko se käsikirjoitusta sitten kummemmin? No ei muuttanut käsikirjoitusta, että siellä onneksi meidän käffer oli valppaana ja sammutteli sitten ja jatkettiin kuvaamista. Siinä. On, kaikenlaista on aina tapahtunut. Myös vaatteet on päätynyt roskapaalimeen. Joo! Kai saan kerran musiikkivideon. Yes. Puvustanut, missä vahingossa vietiin 200 euron kengät roskiin. Joo, niitä ei siis ikinä tietenkään sieltä saanut. No ei tietenkään. Ne oli siellä paalimassa, mutta tällaista sattuu elokuvan teossa. Hei, mielenkiintoista. Nyt pääsee itsekin tarkemmin. Kyllä, ja tervetuloa. Jos siellä joku on kiinnostunut ja olet liikkumassa Helsingin päin, ottakaa heihin yhteyttä ja kysykää, missä voin olla avuksi. Varmasti tarvitsee. Ja jos ei muus alueella avuksi, niin katsomaanhan saa aina ja tulla. Somettaa. Ja somettaa, mutta tänne saa tulla seuraajana, että mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu, niin mitä aika kiinnostavaa tämä on. Mä näytän, mistä tänne löytää. Kyllä. Järvet. Just näin. Hei, kiitoksia. Kiitos. Eli nyt meillä on, mikä sun status oli ja titteli? Mä oon Mikko ja mä teen tämän markkinointia. Markkinointia. Markkinointipäällikkö. Sulla oli joku, että puhuko Iiris siitä, mistä Iiriksen olisi pitänyt puhua? No oikeastaan niin tärkein osa, mitä me saadaan tämä meidän elokuva valmistumaan, on se. Mikä? Vittu! Tää on just tätä, että kun tehdään vapaaehtoisena täällä ja monella on palkkatyö. No niin. Unohtuu sitten ne palkkat. Tää on aika aitoa tuo. Kerro nyt siitä äkkiä nyt. Joo, eli siis meillä on tulossa myös tässä nyt. Tässä on siis tää klasteri, josta haluttiin. Crowdfunding keräys. Eli me kerätään. Mikä oli? Crowdfunding. Crowdfunding. Eli joukkorahoituskeräys. Joo. Me kerätään rahaa elokuvan tuotantoon. Joo. Ja oikeastaan siihen, että me saataisiin tää Uneton viemään eteenpäin myös ensi vuonna. Niin, että tämä niinku jatkuu. Joo, se on meidän ideana, että saataisiin se 3 elokuvaa ensi vuonna tehtyä. Samalla konseptilla. Wow. Mutta se on tietysti sellaista, että se vie resursseja, se vie rahaa ja sen takia me yritetään saada ihmisiltä lahjoituksia. Ja se alkaa myös perjantaina. Okei. Sä laitat mulle somet tonne. Mä laitan tiedot sulle ja meidän nettisivut löytyy. Ja sieltä saa oikeasti ihan sikasiistia materiaalia. Kangaskassi, teepaitaa. Hienoa. Tää on kyllä tärkeä. Mitään ei pyöri ilman rahaa. Ei, valitettavasti. 40 tonnia kuussa, mutta ei puhuta. No ei. Ei. Vähän enemmän. Läppä. Joo. Mut joo, jatkakaa te Safkista, niin kiitos tästä. Yes. Todella paljon. Kiitos.